Niin, terve vuo. Niin kuin tuossa olet mun useamman kerran puheen, niin Proforest metsämessut, Suomen keskeisin metsäalan tapahtuma on Haapavedellä. Perjantaina ja lauantaina 3.–4.5. Eli toukokuun alussa tuossa on se metsämessut ja mahdollisesti minäkin on siellä sitten, no en nyt esillä, mutta käyn kahtomassa siellä hommia. Mutta nyt on sitten tärkeä asia, eli hyvän tekeväisyys, eli Proforest messujen viimeinen messuosasto B435 metriä kertoo 10 metriä myydään huutokaupalla ja nettihuutokaupassa ja tuotto lyhentämättömänä lasten klinikoiden kummit ry:lle, eli tämän messuosaston myynnistä, niin myynnistä saatuvat tuotot menneivät lastenklinikoiden kummit ry:lle. Voittaja julkaistaan ja esitellään ei pakko maaseutuu tulevaisuuden välissä. Eli siinä osa, joka ostaa tuon ja voittaa tuon huutokaupan, niin siinä saa tunnettavuutta, jos haluaa, eli julkisuutta. Mutta jos ei halua, niin ei pakoteta, mutta mahdollisuus on tämmöinen. Maaseudun tulevaisuuden välissä jaettavassa Proforest-mainoslehdessä, näinkin on jo yhden Proforest-mainoslehden suona tuon metsä maatalouden tulevaisuuden välissä, niin voidaan siinä se voittaja sitten julkistaa, jos voittaja haluaa, mutta voi myös anonyyminä pysyä. Voittavalla taholla ei osallistumispakkoa tapahtumaan. Eli ei ole. Jos joku yritys tai vaikka yksityishenkilö voittaa tämän, niin ei ole pakko mennä esille sinne, jos ei halua. Ihan sama kuin tuossa, jos ei halua esittää, esitellään sitä voittajaa. Mutta jos tietysti jos joku firma voittaa sen, niin siellähän on mainio tilaisuus yleisölle ja metsäalan ammattilaisille, niin sitten esitellä omia tuotteita ja omia palveluita. Mutta tosiaankin pakko ei ole olla esille. Tuetaan yhdessä, eli tuet löytyy täältä, kun menette Proforest, TJTM. Tässä on tästä lisää tästä metsäalan tapahtumista, metsämessusta, lisää asiaa. Ja sitten tästä löytyy tämä huutokauppa, eli tuotto tilitetään lyhentämättömänä lastenklinikoiden kummit ry:lle. Eli se löytyy siltä, että mä oon täällä nettihuutokaupat.comissa myynnissä. Sillä ei ole tarjoajia, ei joku yksi tähän mennessä. Ottakehan nyt hyvät immeiset, niin onkenne tästä ja mänkehän huutomaan ne hyvän tarkoituksen tästä saadut varat. Käykää tosiaankin tutustumassa tuonne Proforestin siihen sivuille, niihin messuihin ja sitten myös tähän huutokauppaan. Eli nyt on mahdollisuus tehdä hyvää joko yrityksen tai yksityisen henkilön. Näin. Tämä on tärkeä asia ja näin toivoisin, että tehdään nyt näin messuin varjolla myös hyvää. Teemme sen yhdessä.